Terve! Minä olen sitä mieltä, että kyllähän miehellä pitää vähän mahaa olla ja... Oikealla on tuolla sähkölinja, avojohto. Vasemmalla on rakennuksia. Tähän valliimme on noita runkoja tuonne pötkötelty. Viimeinen puu. Jos täytätte mun lasini, niin tahdon kertoa surullisen tarinan, jol ei oo vertoa. No niin, Jouni kertoo surullisen ja ehkä opettavaisenkin tarinan. Ulosottolaitos on lähestynyt toppiaan, niin mukava saada tämmöisiä kirjeitä. Tässä tapauksessa oikeasti mukava. Sieltähän on tullut Jounille vähän rahaa. 166,19 € tilitystä. Postinkantaja varmasti ajattelee, että voi sitä yrittäjä parkkoa, että ei taida mennä hyvästi. Mutta tämä liittyy videoon, jonka tein tuossa keväällä nimellä Rosvot lähti, paskat jäi. Pari päivää pitänyt sulatella. Sain nimittäin maanantaina puhelun, nätisti sanottuna palautetta, savolaisittain sanottuna korvamakkeita pikkupannusta, ilkeästi sanottuna vittuilupuhelu. Samanlainen homma kuin paarista kahtelis kuule pirttiin viemisiä. Niin. Kaikilla on joku visio, että minkälainen se pitäisi olla. Niin. Tykkääkö hoikemmasta vai vähän pönäkemmästä vai? Niin. Pitkästä vai pätkästä vai?